Täällä skeittiuutiset, hyvää päivää. USA-laisen jalkapallojoukkueen Sharksin kotiottelussa on tapahtunut onnettomuus. Tuntematon skeittaaja teini oli skeittaamassa jostain syystä stadionin katolla, kun hän putosi stadionin katolta suoraan rappusten kaiteen päälle. Poliisikamera tallensi videon tapahtuneesta. Poliisikamera tallensi myös toisesta kuvakulmasta tapahtuneen. Tuosta näemme punaisella hieman, mitkä luut häneltä on murtunut. Hän loukkaantui erittäin vakavasti, emmekä tiedä selviytyykö hän. Pääaiheitamme. Skeittaajien siviileihin kohdistuva väkivalta on lisääntynyt huomattavasti Suomessa. Poliisikamerat ovat tallentaneet useita pätkiä, kun skeittaat vahingoittavat siviilejä hakkaamalla heitä laudoillaan. Esimerkiksi tässä videossa hän löi aivan tuntematonta ihmistä laivan portailla suoraan tuohon rintaan. Skeittaajat törmäilevät myös aika usein toisiinsa, kuten tästä näemme. Skeittaajien väkivaltaisuus kohdistuu myös vanhuksiin ja naisiin. Loppukevennykseksi. Skeittauksen SM-kilpailut on tänään käyty Oulussa. Tässä on miesten sarjan voittaja Pentti Mähönen ja hänen suorituksensa. Se on aivan täydellinen, upea hyppy, potku aitaan ja aivan upea sukellus. Hän ei osaa muuten uida sitten. Tässä olivat tämän päivän skeittiuutiset. Näkemiin.